Joo, sori, iltaa veli. Tosi hyvää safkaa kyllä olin tehnyt tossa ja sain sen videonkin jo hetki sitten jo eteenpäin. Ja tässä mä oon, tässä tuli tähän istuun tähän partsille. Tähän tulin ja tulin samalla sitten lukaseen tähän Helsingin Sanomia lukaseen tähän näin. Näin ja tällaista ja eli sitten Villelle ja Eetulle terveiset tähän videoon samalla kanssa. Tämmöstä, niin tässä nyt tulin tähän silloin, niin kuin sanoinkin, että lukeen sunnuntain Helsingin Sanomia viikko. Tossa on sen irtonumero, maksaa 4,5 euroa. Kotiin tilattuna alkaen 0,9 euroa päivä tommosta. Joo, ihan ok layoutti on tässä. Ihan tässä Helsingin Sanomissa. Tällässä tulin tähän sitten lukaseen. Yksi juttu, mitä mua pisti silmään tässä Helsingin Sanomissa, oli yksi juttu. Mä etin sen täältä. Joo, siinä oli yksi juttu, mitä mun pitäisi näyttää se kohta, kun mä sen löydän täältä. Niin se jäi tosi paljon mieleen, eli se oli sunnuntain liitteessä, sunnuntai jäi mieleen. Tässäkö se oli, vai missä se kohdassa se nyt oli sitten eteenpäin. Mennään tästä lehteä. Tässä, tämä. Juustoa ei jätetä, ja tässä oli siitä. Putinin juustojutusta vähän juttua, että tällaista. Aldermanni. Tää kiinnosti jonkun verran toi. Oli yksi, joka kiinnosti. Sitten tässä oli vielä toinen. Tässä oli kaksi juttua, jota mä nyt näppärästi, kun mä selasin tätä läpi, niin mua kiinnosti. Tässä. Eli tämä kiinnosti kans. Sonin Cameras. Eli toi. Sonin tommonen kamera kiinnostaa 4K:ta kuvailee ja se on Eisan Best 2014-2015 paras joku Best 4K, tässä on siitä Euroopan vuoden 2014-2015 4K videokamera FDR tossa. Siinä on, tossa toi mua kiinnosti toi 4K-kamera, toi mua rupes kiinnostaan tässä, että tällaiset oli nää, mitä tästä lehdestä vielä mä löysin näin äkkiselauksella ja muuta mä en oo vielä tästä löytänyt, niin mä lukasen tän rauhassa tässä läpi ja eli tämmöstä, luetaan tässä vähän Helsingin Sanomia tässä rauhassa ja tällästä se ilta tästä mukavasti menee Helsingin Sanomien parissa ja näin poispäin. Ei muuta kuin hyvää sunnuntaita vaan kaikille näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän.